Urheilukirjavuosi 2017 jättää jälleen jäljen sekä urheilun että kirjallisuuden pelikentille. 100-vuotiaan Suomen juhlavuonna on julkaistu kymmenittäin teoksia, joissa pureksitaan, tökitään, kuvataan ja kerrataan urheilumaailmaa paikallisista tapahtumista laajoihin yhteiskunnan ilmiöihin. Urheilumuseo palkitsee vuoden urheilukirjan jo 38. kerran. Valintaraati on käynyt urheiluanalyytikoiden tarkkuudella lävitse reilut 70 teosta, joista finaalivaiheeseen ponnisti 6 kirjaa. Esittelemme ne nyt. J.P. Tannisen Haukikuningas on hersyvä tarina Kalevalan laulumaiden unohdetusta mailapelistä Kyykästä. Teos on yhtä aikaa syvällinen tietokirja alkujaan Vienankarjalassa kehittyneestä pelistä, mutta samalla raikas, fiktiivinen romaani Kyykästä Japanin suosituimpana urheilulajina. Tommi Kovasen ja Jenni Rosteinin yhdessä kirjoittama Kuolemanlaakso sukeltaa syvälle huippu-urheilun riskeihin. Kuolemanlaakso on koherentisti kirjoitettu, traaginen ja paikoin hätkähdyttävä esitys elämän pohjakosketuksista ja niiden jättämistä jäljistä. Mika Nyyssölän, Jouni Virtamon ja Jouni Lehtosen teos Mika Nyyssölä, Giant Killerin tarina ja treeniopas on visuaalinen ilotulitus, jollaista urheilija-elämänkertojen osalta ei ole ennen nähty. Kokonaisvaltainen teos toimii niin inspiroivana lukukokemuksena, taideteoksena kuin kattavana perehdytyksenä kehonrakennuksen periaatteisiin. Luettuasi Annukka Koskelan Pesis opas jännittävän pelin seuraajalle ja harrastajalle teoksen Et enää koskaan katso pesäpalloa samoin silmin. Kirja on kenties ensimmäinen suomalainen lajiopas, joka keskittyy pelkästään lajin taktisiin saloihin ja tekee sen nautinnollisen kiinnostavasti sekä kokeneemman että lajia tuntemattoman näkökulmista. Erkki Vetteniemen suomalainen hiihtodoping Punssia, pillereitä ja punasoluja tiivistää yhteen urheiluun liittyvän lääkehuollon pitkän yli 100-vuotiaan kaaren. Piristävällä ja aikalaisia ymmärtävällä tutkijanotteella kirjoitettu historian tietoteos asettelee kontekstiinsa punssinaukut ja kansalliset häpeän tunteet. Marko Kantomaan Ylpeydestä on kirjailijan esikoisromaani, jolla Kantomaa nousee fiktiivisen kirjaurheilun kärkikaartiin. Romaani käsittelee taitavasti juoksun hurmaa ja tuskaa. Se tavoittaa nuorten mielenmaiseman ja seksuaalisuuden riemastuttavalla tavalla. Vuoden urheilukirja 2017 kilpailuvoittaja julkistetaan helmikuun 7. päivänä 2018. Samalla päivämäärällä Matti Raivio muuten hiihti 30 asteen pakkasessa 50 kilometrin maailmanmestaruuden Lahdessa 1926.